Nyt alkaa takaspoileri olemaan vähän enemmän nipussa. Sitä on nyt tuommoisella kumiliimalla liimailtu. Pinta nyt ei ole ihan tasainen, mutta ainakin se on nyt niinku jämäkkä, joka on hyvä asia. Seuraavaksi mä otan näitä teippejä ja muuta romukasoja, mitä mä oon tähän liimannut, niin korkean teipannut, niin irti. Ja sitten kokeilen, josko tätä saisi maalattua, tätä spoileria. Uskon, että maalaamalla noi röpelöt nyt ehkä jää näkyviin, mutta noi kiiltoerot ei ole sit niin huomattavia enää, kun toi liima on kiiltävää ja tää pinta on muuten matta. Mutta otetaan teippejä irti. Se kuivuu. On se vähän krouvin näköinen, mutta ainakaan nyt ei kosteus pääse väliin, joka on ihan hyvä asia. Täällä johtohomma etenee. Tää nyt ihan puristusliitoksella noi kolvailu on niin raskasta. Tossa ei kuitenkaan sen kummempia rasitteita ole. Mutta eiköhän nää kutiste, tai siis tuolla apikoillakin menee ihan riittävän luotettavasti. Ei nyt ehkä mikään varsinainen taidon näyte, mutta ajanee asiansa. Ajanee asiansa. Katsotaan, saisiko nämä vielä survottua tonne koteloon, minne ne kuuluu. Liikaa löysää johdossa. Se menee kyllä täydestä kuin väärä raha. Ei voi kyllä huomata, että tuolla on käyty, ellei nyt jollain suurennuslasilla tonne reikään katso. Tuskin kukaan kuitenkaan niin tekee. Että seuraavaksi sitten vaan pissapojan letkua paikalleen. Mähän irrotin ton letkun ihan vetämällä tuolta pumpulta, kun ei sen katkaisussa vaikuttanut olevan mitään järkeä, niin parempihan se on tolleen vetämällä irrottaa. Se on vaan kiinnostavaa, miten se saa kalasteltua täältä, kun tää verhoilun irrotus ei ole kauhean hauskaa puuhaa, mutta katsotaan mitä mä onnistun. Pissapojan letku meni paikalleen yllättävän kivuttomasti. Laitoin sitten lisäksi ton takaluukun tiivisteen paikalle. Vaihdoin takavalojen lasit ja noihin uusiin osiin, mitkä hyllystä nyt löytyi. Takavalotkin tuntuu toimivan, pois lukien se vilkku, millä mä en vieläkään saanut aikaiseksi tehdä mitään. Hattuhylly on paikallaan. Pölynimuria toi kontti vielä vaatii, mutta sen aikaa hieman myöhemmin. Voisi sitten autovahaa laittaa hieman tähän spoilerin aluspintaan, niin ehkä vähän hillitsee ruostumistaipumusta. Takaspoileri alkaa menee kiinni päin. Aika rujon näköinen siitä kyllä tuli. Olisi pitänyt hioa näitä liimoja jotenkin pois, mutta se nyt jäi tekemättä. Paikotellen tää on ihan ok. Jotenkin tää puoli on ihan vähän parempi kuin toi toinen, mutta no se on mitä on. Täällä on vielä 5-speed lätkä liimautumassa. Sen takia tuossa on noin teipit päällä, niin antaa sen liimautua. Tää ottaa vähän etäisyyttä, kun näyttää niin krouvilta. No, katsoo riittävän kaukaa, niin ei sitten huomaa liimauksia.
Jotain muutakin edistystä. Saatiin ehkä vähän oikeata edistystä. Eli rattiputken suojamuovit on paikalla. Ja lisäksi kun laitetaan virrat päälle ja tää vilkku vaikka oikealle, ne vilkuttaa hienosti oikealle, ja vilkku vasemmalle, ne vilkuttaa hienosti vasemmalle. Eli vilkut sain korjattua ihmettelemällä johtoja ja purkamalla osia ja laittamalla takaisin kiinni. Eli mitään varsinaista vikaa mä en löytänyt. Mutta kai tämäkin jotain edistystä on, että nyt on ainakin tää sähköpuoli jossain kunnossa. Lisäksi autokeiju korjasi ton puskurivilkun, että puskurivilkkukin toimii kuten pitää, eikä enää vilkuta parkkia kuten aiemmin. Sitten vielä mittariston ihmettelyä, kun polttoainemittari ei toimi kunnolla. Mulla on siellä varapolttoainemittari, niin mietin, jos se sille selviäisi. Jäin kuitenkin vielä ihmettelemään polttoainemittaria, ja nyt oli kyllä erikoinen vika, joka jopa FSOn mittakaavassa. Täällä takana nämä mittarit on kiinni tällaisilla pienillä muttereilla. Niin toi polttoainemittarin mutterit oli löysällä. Kaikki muut oli ihan hyvin kiinni, mutta polttoainemittari oli löysä. Mä tuolla takanakin ihmettelin noita polttoainemittarin anturin maadotuksia ja muita, ja niitä korjaili eikä mitään vaikutusta, mutta nyt polttoainemittari toimii kuten pitää. Eli siellä on tankki melkein tyhjä, mutta ei ihan valolla asti vielä. Niin nyt toi tieto vastaa sitä, mikä on todellisuus. Tää oli helppo korjata, mutta hyvin yllättävä vika kyllä. Jopa FSOn mittakaavassa. Yön yli murehdin, että miltä tää takaspoileri nyt näyttää, mutta kyllä mä nyt on päätynyt siihen tulokseen, että saa kelvata. Se on nyt tosissaan kiinni näillä 6 pultilla, että tuoltahan on pultti poikki ja samoin vastaavasti täältä, mutta mä tiedän, onko sillä niin suurta merkitystä. 5-speed lätkäkin on paikallaan ja takaluukku menee kiinni ihan kohtalaisen nätisti. Läheltä tää nyt näyttää pahemmalta kuin kauempaa. Ehkä vähän selittelyn makua, mutta selitellään sitten. Näistä korihommista mulla on oikeastaan enää muutama asia jäljellä. Epäroiskeläpän kiinnitys. Se on irronnut. Tässä on tää listanpätkä. Ton pultin irtisaaminen vaikutti kyllä aika ikävältä. Ja sitten yhtenä projektina ton kattoluukun tiivisteen painelin paikalleen. Ja tuossa kahvassa on nyt liima kuivumassa. Että se kahva saattaisi sitten ton liimauksen jälkeen pysyä yhtenä kappaleena. Muuten korin osalta niin tässä autossa nyt ei välttämättä ole enää muuta kuin sisustan pyyhintä ja sitten imurointi. Etenkin ton takakontin osalta se oli aika saastainen toi hattuhylly sekä toi itse matto. Niin jatketaan projektia. Nyt on poloneesia imuroitu ja pyyhitty koelauta ja oviverhoilut kostealla. Takakontti myös imuroitu. Sinne pakattu autosta löytyneet Jussin romut sekaan. Seuraavaksi asia, jonka unohdin, eli polttoainesuodattimen vaihto. Joo, polttoainesuodatin on paikallaan. Tässä on oikeastaan aika kiva, kun tuo bensalinja on tuunattu bensaletkulla koko matkalta, niin toi antaa kivasti löysiä, niin polttoainesuodatin on helpossa paikassa. Ja lisäksi tämän auton bensapumppu on mallia, jossa toi lähtö tulee tuolta ikään kuin edestäpäin, niin sekin helpottaa asentamista mukavasti. Mutta nyt ainakin pitäisi olla tämän moottoripuolen asiat aika lailla jiirissä.
toivoisin. Ja nyt kun tää on siivottukin, niin kohtahan tonne joutuu oikeesti sukeltamaan jo jarrujärjestelmän puolelle. Jarrunesteethän tässä on aika tumman näköiset ainakin säiliöstä katsottuna, että siinä mielessäkin moinen sukellus on perusteltua. Aina ja yhtenä asiana laitetaan tuon pakoputken lämpösuojapellin paikalle. Vihdoin alkaa korihommat olla takana päin. Täältä yritin pultteja irrottaa tai ruuveja, mutta katkihan toi toinen meni ja toinen ei pyöri ollenkaan. Eli poraushommiin pääsee, kun roiskeläppää takaisin kiinnittää. Varsinainen projekti tässä on tää takajarrusatulan irrotus. Eli tää on aika uniikki systeemi uudempiin ajoneuvoihin tottuneille. Eli täällä on sokat ja sitten tämmönen liukupala, jolla sitten toi satula irtoaa paikaltaan, kun noi saa irti. Sitten vaan käsijarruvaijeri irti ja jarruletku irti, niin satulan saa pöydälle. Irroitetaanpa ne. Käsijarruvaijeri on nyt irti. Ja nopeasti katsottuna tässä suojakumissa tai männässä ei paljastu mitään huolestuttavaa. Mutta mäpäs kokeilen vähän painella tuota jarrua, niin katsotaan miten mäntä käyttäytyy. Kamera jotenkin kivasti. Se nyt on aika kivasti. Se liian tiukassa. Pitää vähän säätää. Katsotaas nyt. Sehän tulee ulos ihan nätisti. Kurkkaan tonne suojamuovin tai mikä pölysuoja tuo onkaan, niin sen alle. Siellä näyttää ihan hyvältä. Ei ruostetta ja ihan kiva metallin värikin vielä. Mäpäs tyydyn vaan pyörittelemään ton männän takas sisään. Jään vielä miettimään tota käsijarrun mekanismin toimintaa ja säätöä. Vaikuttaa siltä, että sen vaijerin säädön mä tein ihan oikein. Mutta mä jään miettimään tota jarrumännän oikeaa asentoa. Siis Polski Fiat 125P:n korjauskäsikirja ja tää ratkaisu käsijarrullahan on ihan sama Polskissa kuin Polonetsissakin. Eli tää on ihan yhteen sopiva. Katsotaan, jos täältä löytyisi noiden jarrusatuloiden osalta niin ohje, että miten se mäntä nyt oikeaoppisesti laitetaan paikalle. Alkaa lämpenee. Eli täällä on ohjeistus, että toi A-viiva tuossa männässä pitäisi olla ilmausruuvin puolella. Ja tossahan toi mäntä oli ihan satunnaisessa asennossa, eli mäntä oli ainakin väärin. Joten mä kasaan tämän vasemman puolen satulan tämän ohjeen mukaan ja sitten sen oikean puolen satulan osalta teen ihan saman operaation, eli pumppailen jarrua jonkun verran ulos ja sitten pyörittelen männän kiinni siten, että männän asento on kuvassa vastaavaa, eli toi viiva A on kohti ilmausruuvia. Joo, täälläkin tää mäntä on väärässä asennossa. Nyt on kyllä syytettävä edellistä asentajaa, joka itse asiassa on minä, että kasattu väärin. Mutta se on hyvä, että löytyy joku selkeä syy tälle käsijarruongelmalle. Tai ainakin uskon, että toi vaikuttaa, koska nyt se mäntä painaa vain yhdestä pisteestä jarrupalaa, koska jarrupaloissa on tommoset nystermät, mitkä mahdollistaa tuon automaattisäätömekanismin toiminnan. Eli nyt kun se on painanut pelkästä nystermästä, niin sit siinä on se riski, että jarruvoima jää aika heikoksi. Mutta
Painelenpas vähän jarrupoljontaa, että meiltä tulee ulos ja sitten pyörittelen ton takaisin sisään ja tällä kertaa mennään oikeaan asentoon. No niin, tähän meni vahvasti. Onnistuin rikkomaan tän jarrusotulan tiivisteen. Tai mikä pölysuoja tää nyt onkaan nimeltään. Tuolla on vaurio, eli pitää tonkia tuolta ylhäältä varaosa. Muuten tää oli aika tuskien taivaalla pyöritellä paikalleen. Toi käsijarruvajeri vähän ahdisti, mutta tää on niin ärsyttävää irrottaa, että mä nyt en viittinyt sitä irrottaa. Niin. No mutta kuitenkin sain sen nyt lopulta pyöriteltyä oikeaan asentoon, mutta pitää nyt vaan toi tiiviste käydä tonkimassa tuolta. Projekti etenee hitaasti, mutta etenee kuitenkin. No niin, kävi tuuri. Jo 6. laatikosta löytyi uusi suojakumi ja sitten samoin löytyi jarrupalat. No, nykyiset jarrupalat oli jonkun verran kulunut sisäreunaltaan enemmän ton väärin kasatun jarrusotulan takia, niin vaihdanpa nyt jarrusotulat samalla. Saa samalla tällaiset epäilyttävät asbestipalat johonkin autoon käyttöön. Pääsee noistakin eroon, ei tarvitse täällä asbestipölyä hengitellä enää. Joo, tästä nämä vanhat palat on tosissaan ihan tuohon kulumisrajoitin uranasti kulunut sisäreunalta ja toinen taas ulkoreunalta, niin ihan syytä nämä on vaihtaa. Ja täällä nyt on jo uusi satulan tiiviste paikallaan ja uudet palat yhtä lailla, niin laitetaan asbestipalat sitten tällekin puolelle. Tämä nyt ehdin niputtaa, mutta symmetria on aina tärkeää jarruhommissa, niin laitanpa noin asbestipalat sitten tonnekin puolelle. Nyt on asbestipitoiset palat paikallaan. Käsijarruvajeri piti löystää, että mä sain sen vajerin tuolta satuloiden päästä paikalle, joten nyt sitten sama säätöproseduuri. Eli käsijarrukahvasta se on nyt 3 naksua päällä. Niin koetetaan saada se lukittautumaan. Eli vanha tuttu pyörittely, vajerin säätömutterin pyörittely jatkuu, kunhan mä löydän mun 13 millisen räikkälenkin jostain. Nyt on käsijarru säädetty, takajarrusatulatkin käytetty auki, niin kokeillaan 80-luvun soon käynnistys. Latausvalo palaa jostain syystä. Mielenkiintoista. Tää on joku uusi vika. No niin, nyt se latausvalo sammuu. Ajetaan taas poloneesi pihalle.